Kuulee tieltä. Erittäin mukavaa maanantaita ja uutta viikkoa kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Minäpäs kuulkaas. Tässä olenkin jo vähän pyöritellyt näitä pimpeli pompeli pämpeli pelejä. Ja mietin, että pitäisikö kokeilla. Ihan siis testata semmoisella mini-betseillä, 20, 30, 40 sentin. Niin kerätä bonuksia. ai. On tämä jännää. Siis kerätä bonaareita. Kokeillaan. Tulisko? Ja sitten aukastaan kerralla niitä. Poikkeen myös. Voihan se olla, että ei tule. Mutta katsellaan. Elikkä heti jos bonaari tulee, pelin vaihto ja sama homma jatkuu. Pistetään niin sanotusti talteen ne bonukset. Elikkä tää on bonushuntu. Heti. Juu. Ja talteen ja linja voittokin. Kenenkä musisoinnit ne auttaa. Kyllä. Sitten kokeillaan Fruit Party 2. Luikahtaisiko tästä bonuspeliä ja ihan todellakin tämmöisillä minipanoksilla. Voi nimittäin, katsotaanpa huvikseen. Nyt on 76€. Niin katsotaanpa, montako bonaaria saadaan ja sitten kun aukastaan ne kaikki, niin paljonko on loppusaldo. Se saattaa olla vaikka 760. Ei sitä tiedä. Siinä se vähän onkin se, saa jännittää, vaikka nyt onkin pikkupanoksia, mutta kumminkin. Hetkinen. Noin. Ja sieltä bonusta sitten. Kiitos, thank you. Toki tässä on tämä oston mahdollisuus, niin se voi olla vähän haasteellisempaa saada sitten ihan pelaamalla. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Ei tullut siitä bonaaria. Ja ei kun pelin vaihto. Kokeillaanpas tätä. Joo. Ja 30 senttiä, ei ole turbokierrokset ja näin. Elikkä tällä hetkellä on Book of Dead 30 sentillä kerättynä. Ei pian naureskella, saattaa kärvähellä. Siihen nyt kiitos kattereita, skatterseneitä. Oho, 2000 kertaisena jopa. No noin. Ja sieltäkin luikahtaa. Ei luikahtanut. Perkkule, minä jo katsoin, se olikin wildi. Oi, mikä lukema saldossa. Kattokaa. Toi oli sen merkki, että luikahtaa 6666€. Kotiutukseen. Bujaa. Sen verran muutan sääntöjä, että aina kun nämä automaattispinnit loppu, niin tarkistuspyöräytys täytyy tehdä. Ja se on pikana. Ei tuottanut tulosta. Pelin vaihto. Cash kapana. Minkäslainen on tämä? Minkälainen on tämä? No niin. 40 senttiä pistetään tähän ja 20 spinneroista. Ja ei kun menoksi.
Wildit takaavat voittoja peruspelissä. Alrighty. Aha. Yes, girl. Se ei oikein kyllä. Mieltä nyt lämmittänyt tuo voitto. Nyt tarvittaisiin skattereita. Pystyyköhän tässä tulemaan niin kuin enemmän kuin 3? Varmaankin. Anna nyt ainakin 3. Niin saadaan nyt muitakin bonuksia tuonne talteen kuin pelkästään body. Book of Dead. X oliks tossa? Mahdollisuus on voittaa. Oho! No nyt sieltäkö tuli 10 000 X? 4 000 Ei tainu ihan tulla. No 20 X. I'll take it. Ei tosta nyt paljon puuttunut 4 000 eurosta. Muutama hassu roponen. Ja tarkistus. Ei. Tähän väliin kyllä käydään Garga kutittelemassa. Ehdottomasti. 40 senttiä. Noin ja noin ja noin ja noin. Ja tämän jälkeen Garga 2. Sitten Gigantons. Wild Frames. Siinä on direction. Siinä on suunta. Jaha, Kargalla on päivä. Unet siellä meneillään. Ilmiselvästi. Laitetaanpa vähän vauhtia tähän Kargan heräämiseen. Spinnit. Noin. Tarkistus. No. Ja sitten Garga 2. Tänne näin. 40 senttiä. Noin. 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 Ja noin. Wild Pyr Expo Roneras Ron Ran Ren. Ja hänen broidinsakin päivänokosilla. Siellä kyllä silmät pyörii kuin hedelmäpelissä kohdassa. Mikäs oli sitten? Gigantons, eikö se ollutkin? This is a reaction. Oh my god. Over the years, the reactions have grown in popularity. But now... They're growing on the grid. They're getting bigger than ever. Noin. Ja let's go.
Oishan toi nyt mukava saada tietenkin vähän niin kuin muitakin bonareita kuin pelkästään Book of Dead. Ei tainnut tulla täältäkään. Ei hyttolainen. Hui. Mikäs oli sitten? Wild Trains. Joo. Tämän jälkeen sitten taas lähdetään kokeilemaan jotain aivan randomi hommeleita. Ihan otetaan sellaisia belejä, mitä ei ole kyllä pelattu. Ai, aika monestikin itsekseni ihan tehnyt omaksi ilokseni. Että keräillyt bonaareita ja sitten kerralla aukaissut. Tämmöisillä pikkupanoksilla, niin jos pelit oikein antotuulella, niin kyllä niitä saattaa tulla, sanot, jos vaikka huntinkin pistää ja 30, 20-30, 40 sentin betseillä pelailee pelejä, niin kyllä niitä saattaa tulla niin tyyliin 10-20kin. Ja sitten jos ne jotakin vielä makselee, niin se on äkkiä se huntti sitten moninkertaistettu kylläkin. Sieltä saatiin toi. Mutta ei riitä minnekään. Unfortunately no. Se pitää se wild card saada silloin, kun täällä on valmiina näitä wildeja täällä ruudussa. Ja mieluiten silleen niinku suht koht läjässäkin. Ei tälleen, vaan silloin, kun täällä on valmiina. Ja sitten jatketaan. Mun piti vastata puheelimeen tossa. Niin, tarkistus spinneroinen. Nyt näyttää kyllä sille, että täyttyyköhän meidän kuulkaapas niin sanotusti sanseloida tämä bonushuntti. Sakura Fortuna 2. Toi on kyllä tutuun kuulonen. Tätä on varmasti pelannut joskus. Katsotaanpas, että luikahtaisiko täältä jotakin jännää. 40 senttiä, noin 25 ja noin. Joo, tätä on pelannut, kyllä. Hetikin ensimmäisellä spinnillä tulee aivan uskomattoman jäätävän megalomaanisen uskomaton voitto. Ei ihan järkyttävä kylläkään ollut toi. Sieltä taas. Suurvoitto. Rokkula on melkein kyvä. Kyvä. Almost 10 Yrbelsens. Kylläpä näyttää aika heikohkolle tämä meidän bonus. Bonuksien metsästely nytten. Ui, pystyykö niitä kolmekin tulemaan, kun mä en muista? Kaksi nyt ainakin pystyy. Anna nyt sinne kolmaskin vielä. Ai, ne ei jäänytkö tuohon.
No, tuleehan sieltä nyt esille. Ui. Eikä mitään. Ei tää nyt tulla tästäkään pelistä bonusta, mutta tulehan sieltä nyt näkyviin. Noin. Onkohan tämä se paras kuvio tää nainen? Tää saattaa olla. Miettikää näitä niinku, me en muista pystyykö tähän 3 tulemaan. No 2 ainakin näköjään, mutta mitä aikaisemmin tuli 2 näitä. Mutta jos tähän 3kin pystyy, niin 3 näitä wildeja. Ja sit näitä, täältä, ihan koko ruutu täyttää. Kai se jotakin makselis. Tarkistus, spinni. Ei. Kokeillaanpas Sweet Bonanzaa. Luikkauttelisiko se tämä meille bonuspelin? Sweet Bonanza. Tässäkin on toi ostomahdollisuus, niin. Mut katsotaan, onhan mä tästä nyt pelaamallakin saanut monet kerrat. Bonuspelin. No niin, ja nyt tiputa 100x sinne. 100x. 100x-merkki tulee nyt. Tulee. ei sitten. Tässähän pystyy tiputtamaan tippahtamaan. Semmoisia niin kuin kerroinmerkkejä. Niin se aina kertaa sitten tämän, mikä tänne alas tulee, tämä voittosumma. Elikkä nyt vaikka 42, jos tähän tipahtas 100x, semmonen, niin se kertaantuisi. Ymmärtääkseni, vai olenko minä nyt ihan väärässä. Tarkistuspinni melkein tuotti tulosta. Mikäs sitten? Gates Kids of Olympus, oisko se? Vastaanpas tuota. Viisi tuhatta kertaa panos on tässä maksimi. Tää 30 kiekkaa. Noin. Hetkinen, oliko se tässä se kerroin juttu? Vai onko se tossa Sweet Bonanzassakin? No, kuitenkin. Tässä se muistaakseni ainakin on. Tähän pystyy niinku tipahtamaan semmonen, tai vaikka useampikin kerroin merkki tavallaan. Noni, tilaa on. Ei. 4 skatteria tarvitaan.
No nyt on tilaa. Tiputa, tiputa, tiputa sinne nyt. Ei. No, luikkaattelehan nyt sieltä jotakin muutakin kuin näitä euroja, 2 euron voittoja. Nyt siellä on se kerroin, 6x. No, rullaa, rullaa. Kertaa 6. No niin, ui. Mut se pitäisi saada se 100x-merkki tänne ja tämä alhaalla oleva... voittosumma, niin mahdollisimman isoksi, ja sitten 100x. Tai vaikka mieluiten 2kin semmoista 100x-mollukkaa. Niin sillähän se rupeaisi varmaan luikahtelemaan jo ihan mukavasti. Esimerkiksi nyt kun on tälle, niin se kun olisi se 100x-merkki täällä jossain, niin olisi jo 200 €. Eipä tainnut tulla tästäkään. No. Bonus bunnies. Käydäänpäs tätä kokeilemassa. Joo joo. 40 senttiä. Noin. Noin ja noin. Siitäpä ei kun Menox sanoi Anni Lennox. Kyllä. Montako tässä 3 niitä tarvitsee olla noita? 3 niitä varmaan kiinni. Oho! Siellä oli vaeltaja. Tyrskäytäpäs meille nyt siihen bonuspeliin, kiitos. Sieltä se tulee. Ei tarvitse kuin pyytää. Ja bujaa. Teasing is real. Siinäpä oli wildeja. Paljonkohan tässä on maksimivoitto? Kyllä kai se tämäkin peli voi varmaan kärähdellä ihan huolella. Ei tullut siitäkään. Moon Princess 100 on sitten testivuorossa seuraavaksi. Näin. Näin ja noin ja noin ja noin. Voi, voi, voi. Tää täytyy kuulkaas rouvia. Ei. Tää täytyy kohta nimittäin sanseloida tää hommeli. Oisan tuo nyt ollut mukava saada muitakin bonaareita kuin pelkästään vain ja ainoastaan yksi. Pork of Dead. Ei se peli vielä ole menetetty. Ne voi todellakin hyvinkin nopeasti nämä hommelit vaihtua.
Napeera tulee pikkunen. Muin. Tässä on kyllä hyvä toi maksimivoitto. 15 000 kertaa panos. 6000 euroa tällä 40 sentin panoksella. Eipä ollenkaan niinku pöllömpi. Tämä ei kyllä taida riittää minnekään. Nope. Hetkinen, tuo tipahtaa. Eikö ne lähteekin nyt pois? Joo, ei riitä. Ja sitten tarkistus, spinneroinen. Noin sen jälkeen lähdetään, kuulkaapas, kokeilemaan Rise of Olympus 100 peliä. Mitä tuumailee hän? Tää penkki kyllä. Tää alkaa semmonen istuttu penkki olemaan. Sieltä luikahtaa tota. Tässähän se ei ole Trinity, vaan mikä se nyt onkaan. Ei se Fratti. Fratti vai miksi sitä sanotaan tässä peli? Frat. Joku se. Ollut semmonen järkevä hommeli. No. Ei voi tulla ihan bonusta. Onnittelut! No kiitoksia vaan. Kiitoksia, kiitoksia vuonna. Aha, meillä on mahdollisuus saada bonuspeli. Räppilään tässä nimittäin puhelinta niin samalla. Ei, tämä ei kyllä. Ei me, ei ole bonari. No. Muin. Kyllä meinaa nyt tiukassa olla. Bonuspelit. Podi oli nyt ainut mikä antoi bonaarin. Tiukassa on jumalaare. No mikä on tämmönen? Gemstone Guardians. Katsotaanpa tämä. Octoplay. Aha. Ja so, täällä on saldo näköjään nyt. Ei oo täällä. Noin, noin, noin ja noin. Gemstone Guardians. Eipä oo tullut kyllä ikinä tätä pelattua.
3 skatteriahan se varmaan vaatii, vai pitääkö olla 4? Missä se yksi oli siitä? No nyt tipahtaa, kyllä. Joo. Ei. Haniras 100. Tämähän sillä yhtenä päivänä vähän nyt käytti fygyä meille. Joo, tämä juuri. Honey Rush. 100. 50 senttiä panos, noin, ja kokeillaan tästä näin nyt. Oliko se sille, että 50 000 X tässä on niinku maksimi tässä pelissä? Muistinko minä nyt väärin? Tässähän se pitäisi kohta lukea. No. Mun mielestä se oli 50 000 X. Joo. Kyllä. Oikein muistin. Tämän jälkeen lähdetään sitten painamaan loput kyllä karkkaan. Ei nyt, ei tota, tästä tule muuta yhtään mitään. Ei kerta kaikkiaan mitään. Käydään se Book of Deadin bonus aukaisemassa ja sitten karkan kimppuun. Sieltä tulee noin vielä ja noin. Kaivan nyt tuo 30. Olisi kyllä aika eeppistä, miettikää 50 sentin panoksella 25 000 €. Se olisi aika mukava. Nabero. Joo, kyllä nyt tehdään semmonen homma, että käydään aukaisemassa se Book of Deadin bonus, mikä sillä on, ja loppuu tämä leikkiminen, kun ei tästä nyt tule yhtään mitään. Tänne näin nytten pelloomaan se bonus poikkeen, ja toivotaan, että tästä nyt tulisi semmonen mukava tota voittokin. Mikä on symboli? Anna premiikka joku. No, näitä ruutu täytteen, niin se on muistaakseni 150 X, eli 40 €. Eiku, anteeksi, 45 €. 45 €. Ruutu täytteen nyt kerran ainakin 5. Kiitos. 3 ei riitä minnekään, vaan 4 tarvitaan ainakin, ja mieluiten 5. Ja re-triggereitä myöskin. This is not looking good at all. Jeps, semmonen. Ei mikään ihan mahdottoman
hyvä kylläkään, mutta nyt lähdetään sitten karkaa pelaamaan. Painetaan tähän pömpeliin nyt loput sitten ja toivotaan, että järvähtelisi vaikkapa ne tuplapinkit. Eihän se muuta tarvitse. Se olisi sen rapiat 900 euroa. Siniset vielä noin. Tää oli tärkeä. Toi oli tärkeä. Extremely important. Viiku ois sinistä, mutta ei riitä minnekään. Ei minnekään. Hei, noista vihreitä, noista... Ei vittia! Vihreäks kun ois muuttunut nuo pallukat, mitkä oli, niin... Eikö se ois silloin kuulkaapas luikahtanut? Kyllä, kyllä. Hyvä. Hyvä, hyvä. Näytäpä karka nyt, että mistä sinut on tehty. Minkä takia me edes pelasimme mitään muita pelejä? Yritimme mitään bonushuntteja. Kattokaa. Näin. Ja siihen Wild Wild, kiitos. Täällä ei tarvitse pitkään näitä bonuksia odotella. Pinkki viilto, kiitos. Pinkki viilto. Hyi että. Hyi. Muuta pinkiksi. Ei siinä kyllä. Ei. Perkule. Sieltä. Hei. Hei. Hei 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 hei. Mikä on meininki? Pelataanko mieluummin 100 muuta erilaista, täysin erilaista peliä, vai pelataanko yhtä ainutta peliä? Minä kyllä pelaan mieluummin yhtä ja ainutta peliä vain. Kiitoksia Gargalle taas kerran. Thank you. Very, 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 very much. Kiitos ja kumarrus. Näin ne hommat toimii. Täällä pömpelissä. Ei tarvitse lähteä Book of Deadistä hunttailemaan bonuksia eikä mistään muualtakaan kuin... Näinkin hommelit toimivat. Paljon paremmin. Lääki. Kiitoksia. Joo. Nythän siinä olisi tietenkin balansseja lähteä todellakin, jolloin 40-60 panoksilla, niin voisi niitä bonuksia tietenkin tullakin jonkun verran, jos alkaisi ruveta nyt hunttailemaan, mutta tälle videolle varmaan tulisi mittaa ihan älyttömästi. Niin minusta tuntuu, että tähän pommiin on ehkä hyvä nyt lopettaa. Koska mä oon varmaan jo... Mitenköhän pitkä tästä videosta on jo tullut muuten? Missä se tuolla näkyy? Tunti! Tasan tunti ja 35 sekuntia on nyt. Niin ehkäpä on jo ihan tarpeeksi. Kiitoksia Gargalle taas kerran. Thank you very much. Mihinkäs käydään tuo 10? Live-kasinolle käydään johonkin. Tällaiseen kuin Sweet Bonanza Candyland. Syötän nimimerkki. Joo, tää onkin mykistettynä hyvä homma. Hetkinen.
Eihän me kerehtyä tälle rundille. Mitä minä alan koheltamaan? Tätä äkkiä tarvitsee chattia tässä kyllä olla. Jakaja on Sara. Mm-hmm. No onneksi ei mennyt tuohon noin nytten. Mut nyt saat mennä sitten, kun mekin keretään mukaan peliin. Nyt saat sitten mennä kyllä ihan luvan kanssa. Noi. Kahden eron panoksella on nytten Sweet Spins ja Bubble Surprise ja Candy, mikä drop se nyt onkaan. No niin, sieltä, kiitos. Bubble olisi aika lähellä. Ei ku ylihän se luikahti. Missä oli jarru nainen siellä? No, hei, ei voi valittaa. Taas kerran. Ei kun niin, tulihan sieltä 6 euroa. Anteeksi. Vielä saadaan noin. Niin tota... Taas kerran. Monia pelejä pelattiin, mutta... Tarvitseeko tässä nyt edes enempää sitten mitään kertoakaan? Mikä se siellä pelasti taas kerran? Niin niin. Kiitoksia kaikille tästä näin, ja näin on mukava uusi viikko aloittaa. Se menee yli heittämällä. Niin niin, katsellaanpa tuossa sitten jossain kohtaa, vaikka tällä viikolla uudelleen tai viikon loppuna. Josko vaikka testin tynkää tai sitten näitä pömpelipimpelipompelipelejä. Mutta tällä erää näihin kuviin ja tunnelmiin kiitän Gargaa, kiitän teitä. Ja mukavaa viikkoa kaikille. Brrrr, jenttes.